2011 aina päivän juhlaa, niin täällä valmisteltu pitkään ja hartaasti. Nauttikaa, ja tän tapahtuman jälkeen meillä on se kahvia ja teetä ja keksiä täällä, että sinne saa tulla nauttimaan niitä ja voi tulla tänne ulos, kun niin kaunis keli. Ja siinä on myös vapaaehtoinen kahviraha, jonka voi sitten lahjoittaa oman tunnon mukaan, jos on rahaa. Eli kiitos, nauttikaa. Tervetuloa vuoteen 2090. Vuoteen, jolloin kiborgit ovat saaneet vallan käyttää mikrofoneja ja toimia erinäisissä juontatehtävissä. Tarinamme kuitenkin alkaa kevään ja talven välisen romanttisen lyhyen suhteen päättymistilanteessa. Onhan tämä kuitenkin ollut odotettavissa, sillä kevät-talvi on aika Ala mennä siitä! Lopeta! Mene siitä! Okei, älä Mä mennään oikein huonomaan täällä. Odota, hei, jos me vielä jutellaan, katsotaan vaikka tämä ja jutellaan sitten. Tämä on Ei sillä, mitä nyt juttelut? Heitetään sitä teetä, sitä keisarin morsianta. Keisarin morsian. Minä olen sinun ihana morsian. Keitetään, minä keitän silloin. Älä keitä. Ette sä nyt tajua, me teet tarkoitettu toisillemme. On, minun mielestäni on. Minä rakastan sinua. Älä. Muistatko tämän, kun minä ostin tämän sinulle Christmasta? Eikö ehkä voisi olla vielä viimeinen mahdollisuus? Hyvä on. Yksi mahdollisuus. Yksi ainoa mahdollisuus. Mut me ei selvitä tästä kyllä ilman ammattiapua. Ammattiapua. Meinaatko palomiehiä, kätilöä? Parisuhdeterapiaa. Joo, se käy. Mennään parisuhdeterapiaan yhdessä. Kevät ja talvi eivät olleetkaan vielä valmiita jättämään toisiaan. Pariterapia katu 2 toimii mainio tunnettu neofreudilainen terapeutti Sigmund 2.0. Jutellaan pariterapia. Tuo talvi on niin kylmä. Ikinä kerro mulle tunteissaan. Vaikea puhua tunteistaan kun ääni ei kuule. Minulla on aina hirvittävä heinänuha. Ei silloin pysty puhumaan. Ja kevään jäljellä kaikki minun lumiveistokseni sulavat. Ja minun suosikkiharrastukseni teen norsuja, punatulkkuja ja kirafeja, mutta kaikki sulavat. Kenen syy tää? Sinun järjestää vessanpönttön reunassa on ihan kylmä aina. Joka aamu minä herään lokkien huutoon ja lintujen sirkutukseen. Lähestyttävää. Sinä olet joka ilta makuuhuoneessa aivan jäätävää. Kuka on jäätävä? Rauhoitutaan hieman. Jos nyt muistelisitte hetken, mihin te toisissanne oikein ihastutte? No, mä muistan, kun tapasin tuon talven ensimmäisen kerran, niin opetti niin ruuta ja raalta, mutta jotenkin samalla niin ihanan haavoittuvalta ja kauniilta. Minä muistan, kun ensimmäisen kerran talvileilin Elkitsain jäälle luistelemaan. Sen jälkeen me heittäydyimme lumihankeen tekemään lumienkeleitä. Se oli ihanaa. No, se oli ihanaa.
minun mielestäni keväällä on hyvä perse. Eikö olekin, Roy? Ai, minä oon sitä mieltä. Kyllä, sehän on loistava. No, Upea. minähän käynkin monta kertaa viikossa zumpaamassa. Ihanaa. Zumba, ihana harrastus, se oli edullinen se työväenopiston zumba, se oli kivaa. Se ei maksa mitään meille. Maksaako tämä jotain? Tämä. No, onhan tämä Sano. yhdestä 5 markkaa per kerta. Tosiaan markkaa. Viime vuosihan oli Perus-Suomen markan 70. juhlavuosi. Vai tällä tavalla sinä sitten arvostat meidän parisuhteen? Minä nyt tässä riehut huutamaan. Teikin ronttiin. No niin, se on ohi nyt! Lää lyö, ei miestä saa. Ja tervetuloa vuosittaiseen Teanian talvelliseen kamppailuun. Meidän yksilöiden on lähtenyt käyntiin. Kevät on hienoissa johdossa äskeistä lapsissa, mutta kaksitaistelutilanne on juuri saanut alkunsa ja katsotaan, siinä käy. Ai, ei vesi lennä sinne asti, Talvi taisit viedä tämän pisteen. Yes! Näin. Ja seuraavaksi. Tai ei, Talvi saa miekan, Ei mutta tommosella mitään tee. mitenkä käy? Oli odotettavissa valvomia voittaa tavallisen miekan. Mitäs tapahtuu seuraavaksi? Erää 2 saa juuri alkunsa. Ristinolla. Ymmärrän. Minä et osaa tätä. Saa nähdä. Niitä vaan kokeilemaan. Jännä taisto. Kato. Noin. Se on taktinen asetelma. Se oli taktinen asetelma. Tonne laitto. Helppo. Ihan päälle. Miten sinä nolaa? Sinähän tässä nolaa olet. Selkeästi psykologia asia. Oh! Kato! Taisi Suora. mennä itse talvella. Mielenkiintoista. Katsotaan, miten peli jatkuu. Ja auki Pikerialla. Tuulin löytö. Kevät. Niin mestari. Tähtäilee siinä. Vieti on vaikea, mutta hänellä on ammattitaitoa. Ja ensin vieras ottaa meistä ihan vairovointa. Piessä esteeseen, se ei mennä. Aika hyvä lyönti. Aika hyvä. Tässä on tekäs talvella. Mitä? Solari suoraan, siis on Ihan hyvä sunkin oli. Herra 3 saa alkunsa. Aivan. Annas Venominen tentti osuu. Osanottajat asettukaa paikallenne. Ottakaa koko tenttimisaikaa 40 sekuntia. Voitte aloittaa. Ja niin, laskekaapa kynät. Ja tentit palautetaan professori Snellmanille, joka odottaa tuolla yleisössä. Professori Snellman voi tarkistaa tentin ja arvioida tentin. Oi, mahdoton.
Sehän on virhe. Tai siis pistet tulla keväälle. Hän onkin sen intellektuaalempi näistä kahdesta. Joka luntaa ja katsoo pitää. Oi urheilupeli ei valita siellä. Skaba jatkuu. Monopolin merkeissä. No niin. Mikä tulee ykkönen varmaan tulee. Ei pahalta näyttää. Erotajat ja minulla 200 hotellia. Se tekee 10 miljoonaa markkaa. Maksappa siitä nyt sitten. Onko sulla niin paljon rahaa? Ei tai olla rahaa niin paljon kuin pelistä. Taitaa voittajat löytyvät talvi tästä erästä. Siirrytään seuraavaan osaan. Kivi. Oi, kevät vei tämän osan. Kuka voitti? Kuka voitti? Sinä katsoit. Siinä on se muutama sekunti. Sinä katsoit se. Naiset näkee tämmösiä. Miksi minä et ikinä voi tunnustaa olas väärässä? Minähän olen oikeassa. Aina sinä olet tuollainen sovinisti. Ei minä ole sovinisti, minä olen voittaja. Kaikki miehet ihan samanlaisia. Minä olen erityinen. Minä voitin, mitä siitä? Onko se vaikeaa hävitä? Mikä? Sinä tietysti ikinä tiskaa! Minä voitin. Laustukaa nyt oikeesti. Tätä pitäisi jatkaa niinku ihan normaalin kamppailun. Tämä on meidän välinen asia. Minä voitin. Minä voitin. Sinä katsoit. Sama mikä kävi tentissä. Sinä luntasit. Ja sinun tentisi arvosteltiin väärin. Että sinä olet väärässä. Kyllä minä tunnustan, että minä olen väärässä. Kun minä olen väärässä, mutta kun minä en kovin usein ole väärässä. Milloin sä olit viimeksi väärässä? Nyt kyllä minä. Minne pois? Mitäs nyt kävi? Eihän tää nyt... Eikös tää normaalisti pääty ihan toisin? Mutta mikäs helvetti sinä olet? Minä olen ilmastonmuutos. Laitetaanpa tonne keväälle vähän lunta tuu. Hyvät ihmiset, kaipaatte varmaan jonkinlaista selitystä. Minkä takia talvi ja ilmastonmuutos tuottautuvat yhteen? Te olette tottuneet kuulemaan, että ilmastonmuutoksen myötä Suomenkin ilmasto lämpenee. Te olette ehkä kuulleet myös sen hyvistä vaikutuksista. Ilmastonmuutoksen myötä Suomen käsistä tulee helteisiä, puusto kasvaa paremmin ja metsätalous kukoistaa. Ilmastonmuutos vaikuttaa siis ihan hyvältäkin asialta, mutta kuitenkin teidän täytyy jatkaa kulutuksenne ekologista arviointia, sillä on olemassa toinenkin teoria, jonka mukaan ilmastonmuutos vaikuttaa golfvirtaan heikentävästi, jonka myötä Pohjois-Euroopan ilmasto jäätyy. Joten, hyvät ihmiset, olkaa kilttejä. Yrittäkää vähentää kulutustanne. Kierrättäkää. Älkää ostako mitään turhaa. Suosikaa luomua ja lähiruokaa. Istuttakaa puita, jos siihen on mahdollisuus. Ja ennen kaikkea, nepalaiset, tehkää pieni ympäristö vastaavani iloiseksi.